Tervetuloa Lehto-konsernin puolivuosikatsaukseen. Käymme näin videon välityksellä vuoden 2018 toisen kvartaalin tuloksen läpi. Paikalla meillä on täällä toimitusjohtaja Hannu Lehto ja talousjohtaja Veli-Pekka Paloranta. Welcome to the Lehto Group's half-year financial report video review. With me, here are our CEO Hannu Lehto and CFO Veli-Pekka Paloranta. No niin herrat, lähdetään katsomaan sitten tätä tulosta ja viime viikolla Lehto antoi tulosvaroituksen ja arvioi, että konsernin liikevaihto vuonna 2018 kasvaa noin 20–30% edellisvuoteen verrattuna ja liikevoitto olisi noin 8–9%. Miten tähän uuteen arvioon on nyt päädytty, Veli-Pekka? Niin, tuon liikevaihdon osaltahan tuo arvio pysyy samalla kuin aikaisemminkin, eli 20–30% kasvu, ja liikevoiton osalta sitä aikaisempi arvio oli, että se on yli 10% ja nyt sitten me arvioimme, että se on 8–9%. Me pörssiyhtiönä teemme jatkuvasti ennustamista. Mehän joudumme normaalisti kuukausisyksyllä päivittämään ja arvioimme siitä, että miltä se kuluva vuosi näyttää, ja nyt sitten kesän aikana saimme uudet ennusteet käyttöömme ja näiden perusteella sitten tulimme tulokseen, että meidän projektit eivät ole kaikilta osin edenneet sillä tavalla, kun oli aikaisemmin arvioitu, ja sitten se tulostaso jäi siihen 8–9%. Erityisesti korjausrakentamisessa ja hyvinvointitiloissa oli meillä ollut haasteita. On ollut alkuperäisiä arvioita korkeampia kustannuksia. Työtä on mennyt enemmän projekteille, siellä on alihankintakustannuksia, materiaalikustannukset ovat jolta osin kanssa ollut korkeampia. Sitten on joitakin muutamia pienempiä asioita, vaikuttimia, on satsaukset tämän digitalisaation tuotteistamiseen, meidän tehdastoiminnan laajentamista ja sitten jokunen projektin valmistumisen siirtymä seuraavalle vuodelle. Nämä on osaltaan myös vaikuttaneet. Me ei ole kaikkia niitä osattu arvioida etukäteen, mitä tuleman pitää, ja kustannuksia on ollut sitten enemmän. Mutta sen tahtoisin sanoa tähän loppuun, että vaikka tämmöinen negatiivisempi arvio nyt sitten oli, niin siitä huolimatta meidän projektit valtaosa etenee aivan erinomaisesti siinä aikataulussa, sillä kustannuksella kun pitääkin. Ja tämmöiset epäonnistuneet tai huonommin menevät projektit ovat kuitenkin selvässä vähemmistössä. No, onko jotakin tiettyjä konkreettisia toimenpiteitä, mitä pitäisi tehdä, että nämä projektikatteet olisi kohdillaan ja kustannukset pysyisivät rajoissa? Mitäs mieltä olet, Hannu? Kyllä, konkreettisia toimenpiteitä tarvitaan tietysti, jos ennusteet pikkusen poikkeaa siitä, mitä on luvattu. Mun mielestä ne on aivan niitä meidän strategiamme perusasioita, mitä meidän kannattaa niin kuin edelleen vahvistaa. Ensimmäiseksi mä nostasin pysyminen konseptissa. Aina kun poiketaan niin kuin totutusta, joudutaan niin sanottuun uniikkirakentamiseen. Ja uniikkirakentaminen voi olla kivaa, mutta siitä niin kuin katteen ottaminen on pikkusen haastavampaa. Toiseksi mä nostasin meidän ohjeemme pitää kynästä kiinni, eli ohjata suunnittelua hyvin, ohjata tuotantoa hyvin ja ohjata hankintoja hyvin. Eli siellä projektin valmistelupäässä aktiivinen ote. Kolmanneksi mä nostasin meidän ajatuksemme siirtää monimutkaisia työvaiheita työmailta tehtaisiin paremman tuottavuuden ja laadunhallinnan takia. Ja neljäntenä osaamisen kehittämisen kasvavassa organisaatiossa kaikilla sen tasoilla. Nyt jos pureudumme sitten tähän ensimmäisen puolivuosiskon tulokseen, niin liikevaihto jatkoi edelleen kasvua ja oli nyt 292 miljoonaa euroa. Miten tämä liikevaihtokasvu jakautuu sitten näiden palvelualueiden kesken? No sillä kaikki muut palvelualueet kasvoivat, tuo korjausrakentamisen liikevaihto hieman laski. Suurin euromääräinen kasvu oli toimitila palvelualueella, jossa tuli noin 37 miljoonaa euroa kasvua verrattuna viime vuoden vastaavaan ajanjaksoon. Liikevoitto oli 13,7 miljoonaa, eli 4,7% liikevaihdosta. Tämä on jonkin verran heikompi kuin mitä se oli vuotta aikaisemmin, mutta tämmöisillä kasvuluvuilla mentiin nyt. Tilauskanta on kuitenkin hyvä ja sekin on kasvu tuonne 665 miljoonaan euroon. Millaisista hankkeista tämä tilauskanta tällä hetkellä koostuu?
Se koostuu kaikille palveluille tyypillisistä projekteista. Meillä ei ole siellä mitään semmoisia erityisen suuria jättihankkeita, vaan se on semmoista niin kuin normaalia rullaavaa tuotantoa, joka myös valmistuu sitten tyypillisesti vuoden 2 sisällä. Kaikilla 3 palvelualueella tilauskanta tosiaan kasvoi, mutta tuossa hyvinvointitiloissa se pikkasen laski. Mutta kaiken kaikkiaan meillä tilauskanta on kehittynyt hyvin. No, jos me pureudutaan sitten tähän palvelualueiden toimintaan, niin miten sä kuvailisit asunnot palvelualueen toimintaa nyt tällä puolivuosikatsauksella, Vellu? No, asuntojen liikevaihto kasvoi toi melkein 30%, 96 miljoonaan euroon, ja siellä valmistui yhteensä 11 asuntokohdetta, joissa oli yhteensä 478 asuntoa. Ja nyt sitten katsauskauden päättyessä meillä oli rakenteilla 43 asuntokohdetta ja niissä oli yli 2500 asuntoa. Eli iso määrä siellä on rakenteilla. Me tuossa toukokuussa tehtiin tämmöinen hieman poikkeuksellisen suuri kauppa, tämmöinen portfoliokauppa, jossa myytiin kerralla 340 asuntoa. Toisaalta se oli sopimus rakentaa ne asunnot Suomen moneen eri kasvukeskukseen ja se oli yksi asiakas sitten osti tämmöisen kerralla isomman portfolion. Ja nähdään, että tämän tyyppistä kauppaa nyt varmaan sitten markkinoilla voi tapahtua enemmänkin. Meillä on ihan tarkkaa tietoa, mitkä on tämän vuoden sitten asuntorakentamismäärät eri toimijoilla, mutta kyllähän me olemme näillä lukumäärillä ehdottomasti yksi Suomen suurimmista asuntorakentajista. Toimitilojen osalta se on kasvanut merkittävästi viime vuonna, mutta miten tämä kvartaali meni sitten? Hannu. Niin, tämä ensimmäisen puolivuoden aikana liikevaihtomme toimitiloissa kasvoi vähän yli 50%, mitä voidaan pitää niin kuin hyvin hyvänä tuloksena ja saavutuksena. Sen lisäksi projektit menivät pääsääntöisesti ennusteidemme mukaisesti. Toimitilat on kaiken kaikkiaan hoitanut hommansa hyvin tässä eka puolivuoden aikana. Meillä valmistui 12 kohdetta. Suurin niistä oli Spondale toteuttamamme kohde tuolla Vantaan Tikkurilassa, toimistorakennus, jossa myös meidän omat uudet Etelä-Suomen toimitilat sijaitsevat. Jatkamme yhtä aikaa myös Espoossa sijaitsevan kauppakeskus Lippulaivan hankekehitystä ja yhdessä Cityconin ja meidän suunnittelujen kanssa. Ja tavoitteena on tämän vuoden aikana saada sitten niin kuin lopullista niin kuin sopimusta aikaiseksi. Sen lisäksi me olemme mukana Jyväskylässä Hippos 2020 nimisessä hankkeessa yhdessä Fennian ja semmoinen sijoittajakonsortion kanssa. Valmistelemme siellä noin 160 000 neliömetrin kokoista liikunta- ja urheiluareenaa, toimistorakennuskompleksia. Päätöksiä siitä saataneen tämän vuoden aikana. Käynnistimme myös Seinäjoelle Idea Park-nimisen rakennuksen Sukari-konsernin kanssa noin 70 000 neliön kauppakeskus nopealla aikataululla. Maatyöt on käynnissä ja valmista pitäisi olla joulumyyntiin 2019. Tilauskanta on kehittynyt myös hyvin, 163 miljoonaa euroa tänä vuonna, kun vertailukautena 127 miljoonaa. No entäs sitten tämä meidän hyvinvointipalveluille, miten siellä on mennyt? No sillä liikevaihto prosentuaalisesti kasvoi niin kaikista eniten 65%, mutta euromääräisesti sillä kasvu oli 22 miljoonaa suurin piirtein, 57 miljoonaa oli liikevaihto ensimmäisellä vuosipuoliskolla. Siellä valmistui 17 uutta hoivakotia ja suurin piirtein saman verran oli sitten rakenteilla. Katsauskauden päättyessä sitten rakenteilla lisäksi 2 päiväkotia ja 3 koulua. Meillä on tällä palvelualueella projektien katteet olleet selvästi viime vuotta alhaisempia, niin kuin totesin tuossa tuon tulosta koskevassa kommentissa, niin tässä on yksi tekijä, että tällä alueella on myös katteet ollut heikompia. Ehkä siellä suurin syy on se, että on menty niin kuin semmoista hyvin vakioidusta rakennustyypeistä hyvin monimuotoisiin, monimutkaisempiin rakennuskokonaisuuksiin ja sen vaatimaa lisätyötä, kustannuksia ei ole osattu arvioida
riittävän tarkasti etukäteen. Ja tämä nyt näkyy sitten tämän alueen projektien katteissa. Siellä nyt tehdään voimakasta kehitystyötä tämmöisten moduulipohjaisten päiväkotien ja koulujen kehittämiseksi, ja ensimmäinen tämmöinen moduulipohjainen päiväkotihanke on tuonne Ruotsiin, Botkyrkaan jo myytykin, ja Suomessa tehdään moduulit sinne ja sitten siellä paikan päällä kasataan. Tilauskanta tosiaan hieman pieneni, oli 92 miljoonaa euroa oli tuossa kesäkuun lopussa, mutta hyvältä näyttää kuitenkin kehitys, mitä siellä alueella nyt tehdään. No sitten tämä korjausrakentamisen palveluilla, siellä ei kaikki ole mennyt ihan nappiin vai kuinka? Ei, tuloksenteon suhteen ei ole mennyt, että meillä 1/3 sitä korjausrakentamista on linjasaneerausta, niin sanottua putkiremonttia. Siellä on kaikki mennyt nappiin, jopa sen ylikin. Eli me on pysytty tavoitteissa ja kauppa on käynyt. Sinne on lanseerattu uusi meidän suunnittelija toteutamallilla rakennettava niin sanottu TST-putkiremontti, talousohjelmasti suunniteltu ja toteutettu, jonka asiakkaat ovat ottaneet hyvin vastaan ja näyttää, että sillä konseptilla me pärjäämme markkinassa hyvin. Sitten tämä perinteinen korjaaminen, missä mennään tämmöisiin raskaampiin ja isompiin kohteisiin, joissa on huomattava määrä yllätyksellisyyttä ja semmoisia rakenteellisia seikkoja, joita me emme ole kyenneet tarpeeksi ennakoimaan. Ja me on tehty siellä huonoa jälkeä kateen mielessä, on otettu muutamia tappiollisiakin hankkeita. Meillä on kuitenkin tavoitteena toteuttaa ne hankkeet laadullisesti niin kuin kunnolla ja sillä tavoin, että asiakkaalle tulee se, mitä on tilattukin. Eli emme tingi laadusta lainkaan. Me hoidamme nämä kunnialla loppuun ja otamme opiksi siitä seuraaviin hankkeisiin, että me kykenemme myös sillä saralla saavuttamaan taloudellisesti se asetettu tavoite. Suurimpia tämmöisiä hankkeita olivat Helsingin Katajanokalla sijaitsevat projektit, vanhan toimistotilan muuttaminen hotelliksi ja asunnoiksi ja Helsingin ja Kuopion keskustoissa sijaitsevat peruskorjaushankkeet. Jatkossa tulemme ehkä panostamaan yhä enemmän tämmöiseen konseptoituun korjausrakentamiseen, eli niin sanottuun kerroskorottamiseen ja todennäköisesti mietimme uudelleen, miten paljon haluamme olla mukana näissä perinteisissä korjaushankkeissa. Tehdastuotannolla on ollut aina merkittävä rooli Lehdon talousohjatussa rakentamisessa, niin miten työt sillä saralla on sitten onnistuneet ja hoituneet? Kokonaisuutena erinomaisesti. Meidän strategia yksi peruskivi on siirtää monimutkaisia hankalia työvaiheita työmailta tehtaisiin, niin kuin äsken jo aikaisemmin mainittiin. Me olemme määrätietoisesti jatkaneet tätä toimintaa. Meillä on rakenteilla Oulaisiin noin 9000 neliön uusi teollisuustila, johon tulee kerrostaloihin meneviä moduuliratkaisujen valmistamista ja sitten kalustetuotantoa. Sen lisäksi me ostimme kevään aikana Hartolasta noin 20 000 neliömetrin suuruisen teollisuuslaitoksen, jossa mukana tuli hyvin tilaelementit rakentamiseen soveltuva konekanta plus 70 henkilöä ammattitaitoista väkeä. Ja tämän investoinnin avulla me olemme nyt saavuttaneet moduulituotannossa hyvän kapasiteetin. Sen lisäksi me on kevään aikana myös Humppilassa olevalla kattoelementtitehtaalla viety läpi semmoinen tuotannon modernisointiprojekti, jonka tavoitteena on yli tuplata kattoelementtien tuotantotehokkuus, ja se on nyt saatu maaliin, ja siellä ajetaan tällä hetkellä noin 2500 neliömetrin vuosikapasiteetilla, joka on itse asiassa täyteen myyty. Eli meillä on nyt tehtailla noin 450 henkeä, ja kovasta kysynnän kasvusta huolimatta me on kyetty vastaamaan meidän asiakkaidemme, eli sisäisten asiakkaiden pyyntöihin kiitettävällä tavalla. Ja itse asiassa minun täytyy hattua nostaa koko meidän tehdastiimille tästä suorituksesta. Se on mennyt hienosti. Sitten Lehto on myös laajentunut Ruotsiin päin, niin miten siellä asiat tällä hetkellä menee, Pellu?
No, Ruotsi on ehkä vähän ollut hitaammassa vauhdissa kuin mitä me alun perin. Nythän sillä on vuoden verran tytäryhtiö ollut ja ne tavoitteet, mitä silloin asetettiin, niin ehkä ollaan siitä aikataulusta hieman jäljessä. Meillä on kuitenkin sillä projektia käynnissä. Me on yksi toimitilaprojekti siellä juurikin valmistumassa. Sitten meillä on tämmöinen moduulipohjaisen päiväkoti, 3 moduulipohjaisen päiväkodin toimittaminen Botkyrkaan. Ja sitten meillä on aloitusvaiheessa siellä sitten asuntorakentamishankekin. Me ehkä jatkossa niin kun keskitymme siellä nimenomaan tämmöisten kohtuuhintaisten pienten asuntojen markkinoille Tukholman alueella ja näemme myöskin paljon mahdollisuuksia sitten tällä moduulipohjaisilla päiväkoti- ja koulumarkkinoilla. Että nämä on niitä painopistealueita siellä. Kun Lehto on kasvanut räjähdysmäisesti, niin myös henkilöstöä on tullut tosi paljon mukaan. Eli tällä hetkellä noin 1500 työntekijää. Mikä tämän on aiheuttanut ja miten tämä jakautuu nyt nämä henkilöstö sitten tästä 1500, Hannu? No, pääkuva siitä on 52% meillä on konttorihenkilöstöä, toimihenkilöksi luokiteltavaa väkeä ja sitten loput 48% on työmailla ja tehtaissa olevaa väkeä. Ja suurin kasvu on ollut asuntopuolella sen kovan kasvun seurauksesta tietysti, samoin tuolla tehdasvalmistuksessa. Ja me panostamme myös strategiamme mukaisesti tuotekehitykseen, digitalisaatioon, tuotetiedon hallintaan ja tämän tyyppisiin hankkeisiin. Ja siellä on meillä myös ihmisiä, noin 20 henkeä. No, nyt jos lopuksi pitäisi sillain kuvata mennyttä vuotta, niin mitä hyvää siellä on ja mitä kehitettävää ytimekkäästi, Hannu? Aloitetaan plusmerkistä. Ensimmäiseksi mä nostaisin, me ollaan edelleen kova kasvuyhtiö, meillä on tullut paljon uusia ihmisiä. Mä nostaisin ja kiittäisin meidän kaikkia koko henkilökuntaa siitä kovasta työpanoksesta ja siitä drivista, mikä meillä on ollut ja on edelleenkin. Se on ollut hieno suoritus siinä kaikessa vauhdissa, mitä tämä rakentamisen dynamiikka aiheuttaa. Suurin osa projekteistamme on mennyt normaalisti tai tavoitteidemme mukaisesti tai sen yli. Kasvu on jatkunut vahvana, tilauskanta on kasvanut ja tehdastuotannon lisääminen ja satsaukset siihen on ollut merkittäviä. Samoin satsauksemme pidemmän aikavälin kehitystyöhön, ne nähdään meidän mielestä erittäin tärkeinä ja pitkäaikaisen kannattavuuden kannalta käytännössä välttämättöminä. Ne on ollut hyviä. No, negatiivisia asioita varmaan ensimmäiseksi tulee nämä kasvukivut. Niiden hallintaan meidän pitää kiinnittää lisää huomiota ja kompuroitamme muutamien hankkeiden, erityisesti nyt korjaamisen ja hyvinvointitilojen puolella kompuroitiin niiden kannattavuudessa. Meidän tulee tähän projektikohtaiseen hallintaan ja projektin hallintaan kiinnittää lisää huomiota. Onko kuitenkin nyt niin, että Lehdon nykyinen strategia pidetään, että sitä ei tarvitse muuttaa, eli että Lehto keskittyy edelleen tehdastuotantoon, suunnittelun ohjaukseen ja näihin vakioratkaisuihin? On. Me vahvistamme itse asiassa tätä meidän nykyistä linjaamme ja itse asiassa tämä meidän pieni kompurointi luo uskoa, että me olemme juuri oikealla tiellä. Eli pidämme suunnittelussa kynästä kiinni, konseptoimme ratkaisuja, me toistamme niitä kohteesta toiseen ja viemme monimutkaiset työvaiheet entistä laajemmin työmaaolosuhteista tehtaille ja digitalisoimme koko arvoketjun. Sillä pärjäämme tulevaisuudessakin. Suurkiitos toimitusjohtaja Hannu Lehto ja talousjohtaja Veli-Pekka Paloranta. Lisätietoja tuloksesta löydät Lehdon kotisivuilta. Suurkiitos ja hyvää loppukesää kaikille. Thank you.